Novidan Uudenkaupungin toimipaikan opintoihin epäsijuntainen tässä, hei. Hyvän mielen haastekampanja on nyt päättymässä ja on aika paljastaa, ketä tämän kampanjan taustalla on ollut ja katsotaanpas, ketä täällä on. Moikka, koulupsykologi Aino tässä. Meillä on takana tosi poikkeuksellinen kevät, mikä on herättänyt varmaan monenlaisia tunteita ja on ollut paljon sellaista epävarmuutta ilmassa. Nyt kuitenkin kesäkuu on ihan kulman takana ja suvivirsi raikaa ja pikkuhiljaa aletaan palata kohti normaalimpaa. Vaikka tämä tilanne elää edelleen, niin kannattaa kuitenkin muistaa, että asioilla on yleensä tapana järjestyä. Nautitaan kesästä, syödään jäätelöä ja pidetään hauskaa. Mitäs muita täältä löytyykään? Kuraattori Kristiina tässä, moikka. Haluan toivottaa kaikille valmistuville tsemppiä työelämään. Ketäs muita löytyy? No, terkkari Katarina tässä, terve. Mä haluan toivottaa teille kaikille oikein aurinkoista ja ansaittua kesää kaikesta huolimatta. Ja muistakaa pitää huolta itsestänne ja palataan syksyllä levänneinä sitten taas opintojen pariin. No niin, moikka kaikille vaan. Heippa. Moi moi! Moi.